Lähtöauto liikkeelle ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys 1 Raoul Griffe. Ensin kärkeä, mutta 2 Whitney Lava hakee johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen vahvasti, ja vaan myös 5 Amelie Frostsen rinnalla 7 Global Spellbound, se siis ensimmäiseen kaarteeseen 4. Kärjessä on 2 Whitney Lava, toista rataa ensimmäisen 4 Cup of the Fly, sen taakse pääsee kääntämään 5 Amelie Frostia, nyt 3. 7 Global Spellbound. 6 Diesel Devoted oli tuo, joka kiersi ulkoratoon, ja 4. ja nyt johtavan rinnalle, ja avauspuolikas sen kärkikaksi on tahtiin 09,5. Räväkät avaukset jatkuvat Vermon illassa, kun viimeistä lähtöä viedään. 2 Whitney Lava puolustaa kärkipaikan, 6 Diesel Devoted johtavan kantaan, 1 Raoul Griffe, 3 sisällä, 4 sisällä on 4 Cup of the Fly, 5 sisällä 5 Amelie Frost, 6 sisällä 8 Flying Duck, toista rataa, 4 parin kohdalla 10 Titan Ray, 7 Global Spellbound toisessa ulkona, 3. ulkoa 3. kiertoon 11 Hazelhen Hermesse. 12 Kallella Kailassa tulee näin ollen 3. ulkona ja etusuoraa tullaan, ja 2 Whitney Lava vetää 1000 metriä aikaan 12,5. Kova väliaika myös tonnille. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 11 Heiselen Hermes on kiertänyt johtavan tuntumaan. 6 Diesel Devoted jatkaa johtavan takana. 10 Titan Ray toisessa ulkona. 7 Global Spellbound 3. ulkona. Tallikaaretta mennään, ja runsaat 800 metriä matkaa maaliin. Johtavan takana siis 6 Diesel Devoted, 3 sisällä 1 Raoul Griff, 4 sisällä 4 Cup of the Fly, 5 sisällä 5 Amelie Frost ja viimeisessä sisällä 8 Flying Duck. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralla, 4 sulkona on 12 Kallella Kailassa ja kärkihevonen saa brässiä. Kolmas puolikas aikaan 16,5 ja 11 Hazelhen Hermes brässää numeroa 2 Whitney Lava. 10 Titan Reivaani toisessa ulkona, nyt iskee kirin suosikki 7 Global Spellbound. 3. ulkoa etenee vahvasti kuin 4 metriä matkaa maaliin. Kärkeen on siirtynyt 11 Hazelhen Hermes, sitä haastamaan 10 Titan Ray. 3. 7 Global Spellbound, 4. 12 Kallella Kailas ja sen takana kirissä on 8 Flying Duck. Kaarutaan loppusuoralle ja kovaa on menty alkumatkasta, näin ollen kenttä kääntyy, kun 12 Kallella Kailassa kärkeen rusat 100 metriä matkaa maaliin, ja suurylätykset Vermont Toto 65 vain jatkuvat myös viimeisessä kohteessakin, kun 12 Kallella Kailas karkaa muilta kakkosesta tiukka numero 10 ja 8 välillä, mutta ylivoimaa viimeiseen kohteeseen 12 Kallella Kailas. Viimeiset 500 metriä, 14.5, siis Svemurmeter, Fjurton, Fem. Lähdön 9 vahvistettu voittaja on numero 12 Kallella Kailas, 14.00 aika. Kallella Kailas oli lopulta ihan omaa luokkaansa päätöskohteessa. Toki siinä alussa mentiin kovaakin, mutta no kerrohan nu itse, että mitä ehdit miettiä siellä matkan aikana. No joo, totta kai, että lähtöpaikka oli tosi haastava meille, mutta totta kai, että se auttoi meitä, että mentiin vähän reipasta. Ja tämä on ollut pitkään vähän alamaissa, että nyt Harrin kanssa on puhuttu, että koko ajan se on vähän ollut parempi. Ja nyt se oli vähän niin kuin taas semmoinen oma itsensä, että nyt se oli sitä parasta tätä hevosta, että tämmöistä me ollaan niin odotettukin pitkään aikaa. Ja Harri on malttanut hyvin sitten tehdä töitä vaan pitkäjänteisesti, niin onneksi saatiin onnistuminen nyt, että hevonen ei tosiaan ole suorittanut ihan niin hyvin, mitä ollaan otettu. Harri kävelee tässä pienen
hajumatka päässä, mutta kävelee kuitenkin kohti seremonioita. Kerro siis valmentajana, että mitä on Kaila sille oikein kuulunut? No ei sillä mitään erikoisempaa ole tehty, että laitettu vähän noita veriarvoja kuntoon. Rauta silloin vähän huono ollut, verenrauta, ja sitten pöpöjä ollut, niin siitä ne on lähtenyt ne veriarvot niin kuin huonoksi. Mutta nyt oli aika iloinen toi loppukiri. Joo, kyllä se tuntui lämmittelyssäkin, että se oli ihan ok. Kyllä mä ootinkin ihan, toi lähtörata nyt oli huono tietenkin, mutta mä ootin niin kuin hyvää suoritusta sillä. Toto ootin. Ja aika hieno suoritus myöskin saati, lämpimät onnittelut. Joo, kiitos paljon. Lähdön 9, illan viimeisen lähdön, varmaan voittoon siis numero 12, Kallela Kailas. Hannu Nivola on Kallela Kailasin kasvattaja. Harri Åkerlund Vantaalta omistaa ja valmentaa. Tino Åkerlund on hoitaja ja Hannu Torvinen ohjasti voiton. 14.0 on voittoaika, lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa oli Toni Sarkama. Lähdön 9 vahvistettu tulojärjestys on 12.8.10. Tolva ottaa tie Onyxfeldenimoll. Ja tototuloksia odotellaan täällä Vermossa. Kiitos kaikille raveja paikan päällä seuranneille ja tietenkin myös kilpailijoille jo tässä vaiheessa. Ja tervetuloa Vermoon lounasraveihin perjantaina 19. tammikuuta ja jälleen Toto 65 ensi keskiviikkona. Kerro, kuinka onnistuimme tänään ja käy antamassa meille palautetta osoitteessa ravit.kysely.